No niin, joka tapauksessa, niin se on kuule tehnyt, paljon siinä oli sivuja, Masa? Yli 300. Tätä paksu täällä niin tehnyt. Se on kirjoittanut omaa elämän tarinansa. Joo, aika hienoa. Ja se on 50 kappaletta, se on teetättänyt niitä sitten. Me saatiin eilen sitten oma kappale siitä. Ja se on sen suvun niin pitkälle kuin se on niin kuin sillä lailla. Ja sitten sen oman elämäntarinsa, se on niin kuin Päiville tämän oman elämäntarinsa. Siellä on meistäkin Masan kanssa hyvinkin. Ja totta kai. Ja ystäviä. Vielä kun mehän asuin ja Ainon kanssa. Ja siellä on tällaisiakin kohtia kuulemma. Mä olen lukenut sitä. Paljonko te maksatte, kun mä en kirjoita muistelmia? Eikö se ole jännä, että ei ihan 600 000 euroa. Ainosta, että Aino kirjoittaa omat muistelmansa. Ja kirjaksi saakka. Ja se on oikein siis tämmönen, tätä paksu teille suunnilleen. Tämä on se 300. Ai jaa. Marsa kysyi, mitä se tuli maksamaan, niin sanoi, että siinä 1300 oli se